Kylpyhuoneen seinien laatoitus alkaa laattajaon suunnittelulla ja mitoituksella. Eri laatoitustapoja on monia, mutta yksi hyvä tapa on aloittaa laatoitus niin, että tekee seinän keskikohtaan suoran linjan vatupassin ja kynän avulla, jolloin leikattavat palat jää molemmille reunoille samankokoisina ja seinästä saadaan symmetrinen. Seinän ja nurkkien suoruudet on myös syytä tarkistaa. Suora ohjuri asennetaan vaakasuoraan vatupassin avulla niin, että huomioidaan lattialle tulevan laatan ja alimmaisen seinälaatan korkosauma varoineen. Ohjuri on asennettava millin tarkkuudella suoraan, nimittäin muutamankin millin heitto alaohjurin suoruudessa kostautuu seinälaatoituksen asennuksessa jo hyvinkin pian. Alimmainen laattarivi jätetään yleensä laatoitettavaksi viimeisenä. Ensimmäinen laattarivi asennetaan suoraan ohjurin päälle saneerauslaattalaastilla ja saneerauslaattalaasti sekoitetaan aina valmistajan ohjeiden mukaan. Seinälaatan koko vaikuttaa laastikamman valintaan. Kampaa pidetään noin 45 asteen kulmassa ja laasti levitetään vain sellaiselle alueelle, jonka ehtii laatoittamaan noin 2 tai 30 minuutin aikana. Laastin kuivumiseen vaikuttaa oleellisesti tuuli, veto, alustan imukyky ja kuuma halogeenilamppu. Laasti voi siis nahkottua nopeamminkin kuin 20 minuutissa. Mikäli epäilee, että laasti on kuivunutta, kannattaa sormella kevyesti painaa laastin pintaan ja jos sormeen ei tartu laastia, on se nahkottunut ja näin ollen käyttökelvotonta. Tässä tapauksessa kuiva laasti poistetaan ja levitetään uutta tuoretta laastia tilalle. Seuraavat rivit asennetaan saumanarua apuna käyttäen. Laatat kannattaa latoa vaakatasossa puskuun, jonka jälkeen laatta nostetaan ja pujotetaan saumanarun väliin. Näin tehden laattaan tulee automaattisesti kiertävä liike, joka varmistaa laatan kiinnittymisen. Seinälaattojen takapinnan on oltava 80% laastin peitossa. Muutaman laatan kiinnityksen jälkeen voi vielä varmistaa, että tartunta on riittävä, irrottamalla laatta ja tarkastamalla sen takapinta. Mikäli laatan takapinnassa ei ole riittävää laastitartuntaa, voi syy olla liian lyhytpiikkisessä kammassa tai kampaaminen on tehty väärässä kulmassa. Laatat saa kätevimmin leikattua laattaleikkurin avulla. Laattaleikkureita on erilaisia ja leikkurilla leikataan lasituspintaan viilto ja tehdään terävä napsautus, jolloin laatta leikkautuu halutun kokoiseksi. Reikien tekoon löytyy useampia eri työvälineitä, mutta kätevimmästä päästä on kulmahiomakoneeseen kiinnitettävä timanttireunuksinen reikäterä. Aina ei kammalla mahdu laastia joka paikkaan levittämään, joten laastikauha apuna käyttäen voi laatan takapintaan sivellä laastia ja painaa laatta kiinni. Taitavimmat kiinnittävät laatat pelkän passin avulla käyttäen laasteissa pienintä vesimäärää, jolloin laastit ovat valumattomia. Mikäli laatta saumasta purskahtaa laastia, saa sen kätevimmin pois niin, että painaa laatat vastakkain niin sanotusti puskuun ja pyyhkäisee laastin pois ja avaa laatat. Pahvinpalojakin tähän hommaan voi käyttää. Mahdolliset laastiroiskeet kannattaa pyyhkiä tuoreena pois laatan pinnasta kostealla rätillä. Jos laasti pääsee siihen kuivamaan, on se huomattavasti työläämpää puhdistaa laatan pinnasta.
Pystysuoruutta voi tarkkailla työn edetessä niin sanotulla laatoittajan passilla, jossa on reunaviisteet. Seinälaatoituksen annetaan kuivaa 1–2 vuorokautta ennen saumaustöitä. Saumalaasti sekoitetaan aina valmistajan ohjeen mukaan puhtaaseen veteen koneellisesti. Saumaus tehdään solukumisella saumauslastalla 15 saumoihin nähden painaen voimakkaasti. Saumaamisessakaan ei kannata ahnehtia liian isoja alueita kerrallaan. Hyvänä nyrkkisääntönä onkin, että saumataan ja pestään yksi seinä kerrallaan. Saumaus pestään kostealla sienellä ja hyvänä apuvälineenä kannattaakin käyttää saumauspesulaatikkoa. Perinteinen tapa on laittaa vettä ämpäriin ja kastella siellä pesusientä, josta puristaa liiat vedet pois. Ensimmäisen pesukerran jälkeen saumaus tikutetaan. Saumat painetaan tiiviiksi ja tasasyviksi, esimerkiksi MMJ-sähkökaapelin pätkää apuna käyttäen. Myös puutikulla, joka on vuoltu päästä pyöreäksi, voi tikutuksen tehdä. Tämän jälkeen saumaus pestään vielä kerran ja jätetään kuivamaan. Muutaman tunnin kuluttua tai vaikka seuraavana päivänä laatoitus puhdistetaan puhtaalla kankaalla, esimerkiksi pyyhkeellä tai vaikka vanhalla teepaidalla. Näin saadaan lauhtuneesta pesuvedestä syntynyt pöly laatan pinnasta poistettua. Pöly tulee poistaa myös saumoista. Viimeisenä hommana on nurkkien silikoonaus. Silikooni puristetaan nurkkaan puristimen avulla tasaisena nauhana. Sumutin pullosta suihkutetaan saippuavettä sauman pintaan ja lopuksi pyyhkäistään sormella ylimääräiset pois. Tämä vaatii pientä harjoittelua, mutta jos tekee silikoonausta ensimmäistä kertaa, voi sauman reunat teipata maalarin teipillä. Heti silikoonin pursutuksen jälkeen teipit poistetaan ja ne kannattaa laittaa suoraan muovipussiin, ettei sotke niillä muita paikkoja. Näin tehden saa varmasti siistit silikonisaumat. Seuraavana päivänä silikoonauksesta pääsee jo suihkutteluhommiin.